Ollaan nyt täällä Pukinmäessä, Pukinmäen ja tuon Oulunkylän rajalla. Joki on tuossa 100 metrin päässä ja paikkana on Pukinmäen puutarha. Vanha puutarha täällä, 100 vuotta, yli 100 vuotta ollut. Ja tässä on, haastatellaan nyt tätä vetäjää tällä hetkellä. Ja ajatus on lähteä vähän historiasta eteenpäin kertomaan ja tulla tähän päivään asti. Ja josko mentäisiin sitten sinne 1910-luvulle, niin miten tämä alkoi täällä, tämä puutarha-homma? No se alkoi sillä tavalla, että Julius Johansson, mun isoisän isä, hän oli Sidebrukoffilla puutarhurina ja päätti sitten perustaa oman puutarhan. Ja täältä sitten Pukinmäestä löytyi se tontti tuosta joen rannasta. Ja ja tännehän sen sitten perusti. Alkuun oli ihan vaan kukkien ja vihannesten viljelyä pääosin. Ja sitten siitä se on vuosien myötä muuttunut sitten erilaiseksi. Ja tuo joki oli varmaan sitten tärkeä, että saatiin vettä siitä. Kyllä, se on varmasti ollut se yksi syy, miksi tänne on tultu. Mm. Käytetäänkö sitä vielä jokivettä täällä jotenkin kasteluun? Kesäisin kyllä tuossa pihalla käytetään kasteluvetenä, mutta muuten tässä kasvihuoneessa sisällä niin kaupungin vettä käytetään. Mm. No minkä verran siinä oli väkeä silloin alussa tässä puutarhassa ja oliko se paljon pienempi kuin se nyt on? No tontti oli isompi silloin. Kaupunki on nyt tässä aikojen saatossa ottanut teitä ja kävelyteitä ja muita tarpeita varten. Sitten palasen sieltä toisen täältä. Mutta alkuun työvoimaa nyt ei hirveän paljon ollut sitten omistajien lisäksi. Mutta kausittain toki keväästä syksyyn niin sitten oli enemmän kausia puu ja talvella sitten vähemmän. Niin se menee tänäkin päivänä. Ja tossahan on se silta, joka menee tuonne Oulunkylään tuosta Pukinmäestä, niin sehän on ollut silloin jo siinä. Joo, se on ollut kutakuinkin siinä, että 60-luvulla valmistui tämä uusi silta ja sitä ennen siinä oli sellainen vanha puusilta, mikä oli parikymmentä metriä tänne suuntaan. Niin. Ja kehä ykkönenhän menee tuossa ihan vieressä alle 0,5 kilometrin päässä, että lohkasko se teiltä tästä maata tai vaikuttiko jotenkin? Ei se kehän linjaukset ei siihen vaikuttanut, että se oli kuitenkin sen verran kaukana, vaikka se tuossa lähellä onkin, mutta sillä ei ollut vaikutusta meihin. Joo. No siinä oli sitten rauhan aikaa, ehti olla parikymmentä vuotta 30-luvun lopulla ja sota-aika tuli, niin miten sota-aikana oli, toimiko normaalisti silloin vai? No ei kai silloin ihan normaalisti ole toiminut, mutta sen mitä olen kuulin, että hevoset lähti sotaan ja sitten enemmän painotettiin tällaisen niin kuin ruuanviljelyyn sinä aikana. Ja sen jälkeen sitten taas rauha-aikana niin palautui enemmän sinne kukkien puoleen, vaikkakin aina niitä vihanneksia ja tomaatteja ja muita on täällä kasvateltu. Niin täällähän on taimia kanssa nyt kaikenlaista tomatin taita. No, oliko sillä myös tätä taimipuolta? No ei, se oli enemmän sitten niin kuin ihan viljelyöt, valmiita tuotteita ja sitten oli torimyyntiä ja kukkakaupoille muille. Et enemmän sellaista kauppapuutarhatyyppistä toimintaa, tukkumyyntiä enemmänkin. Mm. Kuluttajille ei siihen aikaan mun käsittääkseni varsinaista myyntiä ollut, mitä nyt sitten lähiseudun ihmiset ehkä saattoi jotain hakea. Mm. Sanoitte tuon toriasian, niin tarkoitatteko Helsingissä keskustan toria vai tässä lähempänä? Käsittääkseni sekä että. Joo. Että toki silloin ihan alkuunhan niin sehän oli kaukana toi Helsingin keskusta, että hän tuli tänne maaseudulle sieltä. Julius Johansson tuli sieltä kaupungista, että se oli päivän reissu, kun täältä sinne kuulema lähetti, tai kun täältä sinne lähetti, niin kuulema siinä se päivä meni. Joo. Tuohan oli tuo Oulunkylän rautatieasemahan oli jo silloin käytössä. Että sitähän käyttivät ainakin nuo Tuomarin kartanoon esimerkiksi, ne vei sitä maitoa ynnä muuta tuonne keskustaan, niin
Ehkä sitä on käytetty silloin. Saattaa olla jo. Mulla ei ole ihan tarkkoja tietoja siitä, että millä tavoin ja miten laajalle niitä tuotteita on myynyt. Joo. No sitten tultiin 50-luvulle ja pula-aika meni ohi. Ja sitten 60-luvulla tuli kehä ykkönen. Jos ajatellaan tuommoista 60-luvulta tähän päivään asti, niin mikä on muuttunut eniten ehkä, mikä ei ole muuttunut lainkaan, niin voiko tämmöisestä sanoa jotain? No ehkä eniten puutarhan toiminnassa on muuttunut se, että 90-luvun alussa, kun se tuonti vapautui ja Hollannista ja muualta sitten sai vapaasti ilman tullimaksuja tuoda kukkia tänne, niin kotimainen tällainen leikkokukkatuotanto kärsi melkoisesti. Mm. Että silloin täälläkin mietittiin, että näin pienessä yksikössä ei pystytä kasvattamaan kasveja myytäväksi sellaisella hinnalla, mikä olisi niinku järkevää, mikä pärjäisi näille Hollannin ja muiden hinnoille. Niin silloin siinä 90-luvun puolivälissä sitten muutettiin tätä toimintatapaa niin, että ruvettiin kasvattaa näitä kasveja suoraan kuluttajille. Ja silloin alettiin sitten enemmän just kesäkukkaa, amppeleita, hyötykasveja. Mm. Kaikille suoraan kuluttajille suunnattuja tuotteita kasvattamaan, kun aikaisemmin se oli ollut pääpaino sitten kukkakaupoille ja isommissa erissä myytäviksi. Oliko se silloin alkuvuosikymmenen, niin täälläkö se sitten kasvatettiin vai joku muu paikka? Mistä? Täällä, tällä tontilla, joo. Niin kaikki? Kaikki, joo. Et nykypäivänä sitten, no meillä ei tähän enää ihan mahdu ne kaikki, mitä myydään, niin ei pystytä tässä kasvattaa, niin meillä on sitten Tervalammella myös 3 kasvihuonetta, missä sitten osa siitä tuotannosta kasvatetaan ja tuodaan tänne. Mm, missä se Tervalampi on? Se on tuossa Vihdin takana, Ojakkalan kupea. Joo. Minkä verran teillä on henkilökuntaa nykyisin tässä? No meitä on nyt tällä hetkellä noin 10 ympäri vuoden. Mm. Ja sitten keväästä syksyyn niin muutamia enemmän, että 15 silloin. Sitten nämä sesongithan on yleensä semmoisia, kun ihmiset menee joulun seutuun ja pääsiäisen. Nyt on pääsiäisiseutu. Niin minkälaisen, se teille varmaan on iso business tapahtuma sitten nämä molemmat. Ja mitä ne ostelee? Nyt tietysti narsissa ja semmoista. Narsissia juu tähän aikaan. Ja sitten toki meillä nyt on vahvasti menee noita leikkokukkia, tulppaania. Mm. Niitä pikkuhiljaa aletaan laittaa. Ne, kenellä lasitetut parvekkeet, voi laittaa niitä jo parvekkeille, niin sinne alkaa mennä orvokkia ja muuta tällaista kesäkukkaa. Mut meille ehdottomasti tärkein aika vuodesta on tämä niin kun huhti, touko, kesäkuu, kun nämä kesäkukat kasvatetaan ja myydään sitten kuluttajille. Tuo taimimyynti, teillähän on täällä paljon taimia, tomaatin taimia ja mitä muuta onkaan, niin onko se iso osa teidän myynnistä? On se. Kyllä se on sanotaan, että ne 3 kuukautta huhti, touko ja kesäkuu on kyllä puolet meidän vuoden myynnistä, ellei vähän enemmän. Mm. Tuommoisissa tavallisissa kukkakaupoissahan ei ole taimia, että siinä mielessä niin se on kukkia. Että niin, pienemmissä määrin heillä on taimi. On siellä, joo, ei taimia, kesäkukkia siellä on kyllä ja muuta, mutta heille normaalikukkakaupalle ne sesongit on niinku tärkeimpiä. Mm. Tärkeimpiä myyntiaikoja. Meille se on enemmän tämä kevätaika. Joo. No, jos ajatellaan nyt tätä aikaa, niin käykö kauppa hyvin ja miten teillä on sitten, onko tulevaisuuden suunnitelmia pysyä tässä tämmöisenään tai laajentaa tai tehdä jotain muuta? Kyllä nyt on ihan tarkoitus pysyä tässä. Tällä tontilla ei pysty laajenemaan yhtään sen enempää kuin mitä tässä nyt ollaan, että siinä mielessä ei ole muutoksia, että ei meillä oikeastaan sen kummempaa tässä on mielessä kuin että kehitetään tätä paikkaa ja yritetään pitää paikat kunnossa ja keksii jotain uutta, mutta ei sen ihmeempää. Et nyt tuossa korona-aikahan oli kukka-alalle keskimäärin ihan hyvä,
Ihmiset oli paljon kotona ja käytti rahaa kotiin ja kukkiin. Tuossa nyt oli viime vuosi ehkä vähän sellainen siihen nähden heikompi tai matalampi ihmisten tällainen kynnys, että sitten kun pääsi taas ulkomaille, niin sinne mentiin ja sitten jää ne kukkien hankinta vähemmälle. Mutta tämä vuosi taas näyttää hyvältä, että ihmiset on kiinnostuneita ja haluu kotiin vihreyttä ja kasvattaa kasveja. Joo. Nettisivuthan teillä varmaan on sitten, josta voi katsella. Sieltä niitä löytyy. Ja katteleeko ne ihmiset niitä? Kyllä ne kattelee ja me lähetetään ihan pitkin Suomeen, että just tuossa kattelin, että tiistaina taas kun paketteja lähetetään, niin Rovaniemelle siellä on menossa kasveja. Ihan laajasti ympäri Suomea sinne niitä lähetellään. Ja sitten tämä kukkapalvelu, kun tulee yllätyssynttärit ja halutaan jonnekin, niin viekö ne teiltä sitten paketin ovelle? Siinä on kaksi tapaa. Jos tilaa meidän omasta verkkokaupasta, niin me toimitetaan itse tähän pääkaupunkiseudulle. Aha. Sekä kukkakimppuja, että taimia tai omenapuita, ihan mitä tahansa vaan pakettiautoa mahtuu, niin kyllä kuljetetaan. Mm. Ja sitten voi käyttää esimerkiksi Volttia, sieltä pystyy tilaamaan meidän kimppuja ja Voltti vie sitten tähän. Ai ne toimii sielläkin? Joo, he toimii siellä. He on meille oikein hyvä apu sitten just niinä sesonkipäivinä, naisten päivänä, ystävän päivänä, kun paljon ihmiset lähettelee kukkiin, niin ei me pystyttäisi itse sellaista määrää viemään päivän aikana, mitä sitten sieltä heidän kuljettajat hoitaa. Mm. No mitäs meille asiakkaille, niin onko teille jotain terveisiä meille, että onko asiakkaat hintatasoihin tyytyväisiä tai tinkiikö ne ylipäätään? No kyllähän aina kannattaa kokeilla. Joskus tietysti voi olla mahdollista, että voi tinkiäkin, mutta kyllä nyt käytännössä se on se hintalappu, mikä siinä kyljessä on, niin sillä se hinta menee, että eihän tuossa kassalla noin henkilökunnalla niin ei hirveästi ole mahdollisuuksia alennuksia antaa. Että. Tänne on helppo tulla sinänsä, että on. Kehä ykkönen on tuossa vieressä ja Oulunkylästä pääsee ja joka suunnasta pääsee aika hyvin ja nyt tuossa silloin, kun on aikaa 3-4 vuotta, kun nuo naapuritalot valmistui, niin tuohon tuli samalla se liikenne ympyrä, niin se helpotti paljon. Täältä oli vaikea välillä päästä pois tältä tieltä tuohon käskyhaltijan tielle, kun se sen verran vilkas tie on, niin se oli oikein niin kuin positiivinen asiana se ympyrä. Se on toiminut hyvin ajan kyllä usein. Ja sittenhän tässä on myös bussilinjoja menee paljon tuosta aivan vierestä. Junama-asemalle kävelee 5 minuuttia, jos sitäkään. Joo, Pukinmäen asemalle. Pukinmäen asemalle. Ja bussilinja on tuossa muutama 10 metriä. Joo, 3 tai 4 eri bussia siinä pysähtyy. Että joo. Pääsee monesta suunnasta. Joo, kiitoksia.